Felix Strönka on kemiläinen elintarvikealan yritys, joka toimii kolmella eri paikkakunnalla, Kemissä, Ranualla ja Keminmaassa. Ja meidän päätuoteryhmät on poro, karitsan ja naudanlihatuotteet. Me tuotetaan ja jalostetaan näitä tuotteita ympäri Suomen, eli meidän markkina-alueena on koko Suomi. Me työllistetään 60-70 henkilöä. Sesonkin aikoina Ranuan tuotantolaitoksessa se vielä väkimäärä kasvaa semmoisella 5-10 henkilöllä. Me ollaan kohta 40 vuotta nuori yritys. Koulutus ei vaatinut yritykseltä käytännössä muuta kuin perehdyttäjän valinnan ja muutama allekirjoituksen, eli tämä niin sanotusti dokumentaatio ja muu puolen hoiti TE-keskus ja Lappia tosi hienosti, ja me ollaan vaan keskitytty siihen oikeaan, eli työntekoon. Tasan vuosi sitten oltiin yhteydessä tänne Strönka Oy:lle ja Veikolta tuli puhelinsoitto, että heillä olisi tämmöinen rekrytointitarve, ja siitä sitten lähdettiin liikkeelle ja pidettiin palaveri. Alettiin katsomaan niitä vaihtoehtoja, miten tämä rekrytointikoulutus sitten voitaisiin toteuttaa. Ja siinä vaiheessa tuli aika hyvin sitten tämä ELY-keskuksen ja TE-toimiston yhteistyössä tarjoama vaihtoehto tästä 3 kuukauden rekrytointikoulutuksesta, ja sitä lähdettiin niin kuin viemään sitten eteenpäin. Ja kun on kyse tämmöisestä käsillä tehtävästä työstä, niin kuin täällä Strönka Oy:llä on, luonteva jatko oli sitten tämä oppisopimuskoulutus sitten siihen perään. Et tänä päivänä monella yrityksellä on se ongelma, että työvoimaa ei tahdo saada, ja tällainen rekrykoulutus on kaikista nopein tapa saada työntekijöitä yritykseen. Ja siinä työntekijä näkee 3 kuukauden aikana, että onko ala hänelle oikea, ja sitten työnantaja sitten näkee, että onko työntekijä sitten sopiva heidän yritykseen. Jatkamalla sitten oppisopimuksella niin voidaan tuolta niin tehdä ihan tutkintoon johtavaa koulutusta. Tällä hetkellä on lihanleikkaaja ammattitutkinto käynnissä, tai opiskelin sitä varten lihanleikkaaja. Valmistun helmikuun loppupuolella. No, minun mielestä tämä on ihan järkevä systeemi. Ensin tultiin rekrykoulutukseen 9 kuukautta sitten, vai mitä sitä on. Ja sitten sen jälkeen päästiin työsopparilla tekemään töitä ja samalla saadaan ammatti tästä, kun ollaan vuosi täällä. Minä tykkään tästä lihan leikkaamista tosi paljon, että tuntun omalta hommalta. Muitakin hommia täällä tehdään, mutta tämä on se minun mielestä paras homma täällä. Näiden kyseisten lihanleikkaaja-opiskelijoiden roolin kohdalla se on ollut semmoinen, että lähdettiin ihan alakeista, opeteltiin jotain ruho osa ja lähdettiin käymään osa osalta läpi sitä lihanleikkausta. Parasta on se, kun näkee, että ne ohjattavat kehittyy. Se tuntuu hyvältä. Tämä rekrytointikoulutus- ja oppisopimusmallia voi kyllä lämpimästi suositella kaikille muillekin yrityksille, koska hyvä ja turvallinen kanava saada uusia nuoria työntekijöitä taloon.